Terve, minä Tiaisen Teemu. Tällä videolla siirrytään Teslan puutteista valittamisesta niiden paikkaamiseen. Video on tuotettu kaupallisessa yhteistyössä Blueardin kanssa, joka on lähettänyt minulle videolla esiteltävä osan. Teslahan hyödyntää tämän etuosan varsin hienosti tavaratilaksi, eli sinne sopii varsin paljon tavaraa tänne etupellin alle. Mutta siinä missä perinteisen auton konepelti on iän kaiken mennyt kiinni silleen, että se pudotetaan täältä ylhäältä, niin Teslassa se ei mene, koska tämä konepelti on kolariturvallisuussyistä niin kevyt, eli alumiininen konepelti, niin se ei suotta mene kiinni sitten pelkästään pudottamalla. No sen sijaan Tesla ohjeistaa, että tätä konepeltiä pitää kahdella kädellä tästä merkin molemmin puolin painaa. Ja koska tämä on tosiaan suhteellisen ohutta peltiä, niin tuossa on selkeä riski, että varsinkin jos sitä nyt tästä ylhäältä vähän niin kuin ronskisti painaa, niin todennäköisesti vääntyisi. Itse olen sen tuosta reunasta painanut aika usein yhdelläkin kädellä onnistuneesti. Mutta sanotaan, että selkeä semmoinen ongelma siinä on, että laskee huomattavan paljon tämän etutavaratilan käytettävyyttä, kun se täytyy ihan mekaanisesti kaksin käsin painaa kiinni. No, tähän on useammanlaisia ratkaisuja olemassa, eli on sellaisia, että tämän saa ihan kokonaan sähköistettyä, eli sen lisäksi, että sen saa niin kuin nappulasta auki ja se nousee raolleen, niin sitten se nousee kerralla auki asti ja vetää sitten myöskin itsensä kiinni asti. No siinä on vähän semmoinen, minkä takia itse en semmoista järjestelmää tähän laittaisi, että konepeltiähän ei ole suunniteltu silleen, että se niin kuin tuolta saranoista käsin vetäisi itsensä kiinni. Ja viimeistään siinä vaiheessa, jos tässä konepellin välissä on joku kaapeli tai muu jää vähän heikosti väliin, niin melko varmasti vääntyy tuo konepelti jollain tavalla niin kuin käyttökelvottomaksi. No sen lisäksi sellainen järjestelmä on tietysti valtavan paljon kalliimpi, että en tiedä kannattaako siitä nyt satoja euroja välttämättä maksaa tähänkään ongelmaan. Toki jos joku sitä haluaa täysin päivittäin käyttää, niin ehkä se sitten on, mutta itse nyt halusin tällaisen vähän niin kuin välimallin ratkaisun, jossa riittää, että tämä konepelti pudotetaan tällä tavalla alas ja se sitten vetää itsensä loppumatkan kiinni. Ja tällä videolla tosiaan olisi tarkoitus nyt sitten sellainen lisäjärjestely tähän autoon asennettu. Eli lähdetään ihan liikkeelle siitä, että puretaan täältä etukontista tavarat, jotka tänne on laitettu, koska täällä tavaratilan pohja alla on sitten pari ruuvia, jotka täytyy irrottaa. Kun kuvasta näkyy, niin sinne jonkun verran mahtuu tuota tavaraa. Tämän näköinen paketti siihen pitäisi asentaa. Eli pakkauksesta löytyy tällaiset tarvikkeet. Siellä on tosiaan tarvittavat työkalut, itse sulkumoottori, johtosarja ja muutama nippusyde. Laitetaan kuitenkin tämä paketti vielä vähäksi aikaa syrjään. Otetaan sieltä vaan tämä 10 työkalu. Ja aloitetaan homma tosiaan sillä, että irrotetaan täältä moottoritilan takaosasta pulpi, joka lähtee ihan yksinkertaisesti nostamalla. Eli tää on ihan simppeleillä painonastoilla kiinni, jotka yleensä lähtee kyllä ihan nätisti ehjänä irti, mutta jos sattuu menemään rikki tai lähtemään irti, niin sit laittaa vaan paikalleen. Ja jos menee rikki, niin todennäköisesti ei se ihan näitä kaikkia tarvii, mutta jos rupeaa sitten rämisemään, niin kannattaa tilata jostain uusi ja laittaa ehjä tilalle. Eli pannaan tämä syrjään. Sitten täytyy irrottaa tämä koko frunkkilaatikko ja siihen tosiaan on mukana tämä 10 millin työkalu. Toki jos jollakin on käytettävissään sähköisiä työkaluja tai räikkäsarjaa, niin ehkä on näppärämpi semmoisella laittaa, mutta itse nyt ihan demonstraation vuoksi asennan tämän systeemin näillä mukana tulevilla työkaluilla. Eli ruuveja on tosiaan 4 kappaletta. 4 ruuvin lisäksi oikeasta etukulmasta löytyy yksi muovikiinnike, josta voi tuolta alapuolelta painaa tuon keskinastan irti ja sen jälkeen vaan napata se nasta pois. Sen lisäksi täällä prunkin etuosassa on tällainen pieni tasku, joka lähtee tällä sisusta työkalulla nätisti yläreunasta ensin ulospäin. Ja sen jälkeen nostamalla alareuna pois. 1 kappale sähköliittimiä, joka lähtee ihan varovasti tästä pistokkeesta vetämällä ei-sähköjohdosta.
Ja tässä vaiheessa koko frunkkilaatikko lähtee sitten nostamalla täältä paikalta. Sen jälkeen tästä lukkolaitteesta tuo lukitussalpa liittimestä irti. Painetaan sitä pikkusen alaspäin, työnnetään vähän sen sisään ja sen jälkeen ulos. Auto saattaa reagoida tähän, kun täällä muutoksia tehdään. Eli nyt tässä esimerkiksi auto totesi, tai auto tulkitsi, että konepelti olisi laitettu kiinni, kun otin tuon liittimen irti, joten siellä sitten saattaa vähän releet naksahella ja muuta, mutta ei tarvitse siitä pelänsä. Jos haluaa, niin tämän lukkolaitteen sijaan niin voi yrittää teipeillä merkitä, eli tänne ympärille laittaa maalarin teippiä, millä sitten näkee, että sattuu tuo lukkolaite samaan kohti, koska tämän lukkolaitteen sijainti vaikuttaa sitten siihen, että tuo konepelti asettuu nätisti puskuria vasten. Itse ajattelin, että ihan säädän sen sitten sen jälkeen, jos se näyttää siltä, että se ei oikein asetu. Mutta otetaan sieltä tuo lukkolaitteen ruuvit irti. Ruuveja ei kannata pudottaa mihinkään tuonne pohjamuovien päälle, muuten pääsee etsimään nosturia, että saa ne sieltä näppärästi sitten pois. Yleensähän tosiaan kun tämmöinen lukkolaite otetaan irti, niin katsotaan näistä lukon likajäljistä, että se sattuu samaan kohti ja kiristetään ruuvit samaan kohti, mutta tässä tapauksessa siihen tulee tuo uusi moottori päälle, niin sitä ei nähdä, että mihin kohti se asettuu. No niin, täältä nähdään nyt sitten, täällä on 2 kappaletta mikrokytkimiä, joilla auto tunnistaa, milloin konepelti on kiinni. Annetaan niiden olla siinä ihan rauhassa. Mutta otetaan tämä jousi, joka painaa tämän konepellin ylös silloin, kun se avataan. Otetaan pois täältä hahlosta. Noin ikästi. Sarjan mukana tulee myös tällainen tukirauta, joka joissakin vanhemmissa autoissa tulee tänne lukon alle, näin. Mutta omassa autossani tämä on ilmeisesti sen verran uudempaa mallia, että tätä ei tänne enää tarvita. Eli tämä ei tänne millään tavalla lukitu, joten jätän tämän aseen. Eli tämä uusi moottori nyt sitten, niin asetetaan tuo tappi tuonne, rinkula tuonne tappiin. Jousi tulee sitten sen päälle. Ja sen jälkeen vetetään tämä jousi takaisin tuonne paikalleen. Ja tämä uusi moottori tulee nyt sitten tämän vanhan lukkolaitteen päälle. Eli käytännössä tuota alkuperäistä lukkolaitetta ei tässä tarvitse muokata. Se toimii ihan siinä, kun se toiminut tähänkin asti. Siihen vaan lisätään päälle lisäosa, joka sitten hoitaa tuon konepellin sulkemisen jatkossa. Eli tässähän on yksinkertainen toimintaperiaate. Täällä on vastaavasti mikrokytkin, jossa se tunnistaa, kun konepelti tulee lähelle, jolloin sitten tämä moottori vetää tuosta tapista sen konepellin kiinni. Tuo vaijeri vielä tuonne nätisti paikalleen, mutta tässä vaiheessa tämän lukkolaitteen asennuksen suhteen niin sanotusti omaiset on jo nähnyt, niin pannaan kansi kiinni. Eli tuonne nuo ruuvit sitten takaisin paikalleen ja tosiaan tuo uusi moottori tulee nyt sitten tuohon päälle. Tässä on tosiaan nyt sitten tässä lukkolaitteessa vähän niin kuin tätä asennusvaraa. Eli tällä sitten asennetaan ja säädetään se, että kuinka korkealle tämä konepelti asettuu silloin, kun se laitetaan kiinni. Ja jos se ensimmäisellä yrityksellä asetu oikeaan korkeuteen, niin sitten löysätään ruuvit ja laitetaan uudelleen. Kevyesti kiristän sen arviolta vain johonkin ja katson, että miltä se näyttää sitten paikallaan konepelti kiinni ollessa. No, lukkoon voidaan jo laittaa tämä auton alkuperäinen kaapeli takaisin. Ja nyt tässä vaiheessa meillä on tuo lukko kiinni asennossa, eli salpa on tuolla alhaalla, niin voidaan tökätä vaikka tuo pistoke takaisin kiinni ja sen verran napauttaa tuosta, että saadaan se lukkolaite toimimaan ja se avaa itsensä. No sitten meiltä puuttuu vielä johtosarja tuolle uudelle moottorille ja se löytyy täältä pussista. Täällä on myös yksi ylimääräinen mutteri. Ja täällä on nyt sitten yksinkertainen pieni ohjainlaite, joka kytketään tuonne uuden moottorin pistokkeeseen. Ja johtosarjassa on tosiaan sekä plus- että miinuskaapeli. Musta on maadotus ja punainen plussa. Niin kuin huomataan, niin melko ohutta kaapeli on, että ei kovin kummasta virtaa vaadi.
mutta sen verran kuitenkin, että täytyy saada niille kunnollinen plussa ja miinus. Miinusliitäntä löytyy aika monesta kohtaa, eli käytännössä niin täällä on suora ihan maadotuspulttia. Tuonne voi periaatteessa laittaa tuon kiinnikkeen alle. Olen huomannut, että aika moni laittaa tuolla videolla tuonne lokaasujen kiinnikkeen alle. Plussaliitännälle on aika paljon yksiselitteisempi kohta täällä moottoritilan etureunassa, eli tätä kumia pikkusen venytetään eteenpäin, niin täältä löytyy sitten liidin terminaali, johon saadaan tuo plussakaapeli kiinnitettyä tällä uudella mutterilla. Täällä johtosaaressa on muuten tosiaan myös sulake plussakaapeli välissä, että jos tämä johto jossain kohti hankautuu vaikka koriin ottamaan kiinni, niin koko auton akku ei siitä tyhjene eikä sen isompia vaurioita tule, vaan sitten tämä sulake palaa täältä. Maadotuksen asennukseen soveltuu esimerkiksi täältä tämä lokasuojan liitäntä. Tässä kohtaa ehkä tämä mukana tuleva työkalu, niin saisi olla tukevampikin. Aika moinen tina-työkalu, että ei ihan mahdottoman hyvin kestä kyllä näitä tiukalla olevien pulttien irrotusta. Ja sitäkään ei tarvitse kokonaan irrottaa, vaan sen verran varaa olleen, että saadaan tuo liitin tuonne alle ja sen jälkeen kiinni takaisin. Jätetään vielä liiti, että se ei mene tuon keskelle päin tarpeettomasti. Näprätään tuo ruuvi vähän tiikä. Plussakaapeli tulee tosiaan tänne moottoritilan takaosaan ja sinne voidaan taas jo laittaa valmiiksi tämä uusi mutteri. Ei laiteta sitä vielä tiukalle asti, koska sitten vähän ennen kuin se on tiukalla, niin lisätään sinne tuo kaapeli alle. Sitten voi pikkusen kipinöintiä tulla aina kun sähkökytkentöjä tehdään ja siellä on kondensaattoreita sun muuta elektroniikkaa, mikä täyttyy tuolla, niin sieltä voi pikkusen kipunoita tulla, mutta ei säikähetä sitä. No nyt on liitännät saatu tehtyä, niin sitten vielä väjellään nämä kaapelit tänne vähän piiloon. Ja tämmöiset lisävarusteasennukset kaapeloinnit on semmosia aika yleisiä vikakohteita autoissa, niin sanotusti vanhemmiten. Eli ihan vartavasti nämä alkuperäiset johtosarjat on tänne huolellisesti tuettu ja suunniteltu ja mietitty, että mistä kautta ne kaapeloinnit kannattaa vetää. Et nyt sitten kun tänne tämmöisiä jälkeasennuksia tehdään, niin ei voida olettaa, että ne tulee yhtä kauan kestämään kuin nuo alkuperäiset kaapeloinnit, varsinkin jos ei niitä kunnolla tueta mihinkään. Ja tässä tapauksessa nyt näyttää, että aika näppärästi saadaan tuon alkuperäisen johtosarjan yhteyteen näitä sitten laitettua siististi kulkemaan. Eli pujotan ne tuonne tuon lasinpesunestesäiliön varren alle. Ja tuonne laitan sitten ensimmäisen nippusiteen. Näitä nippusiteitä tosiaan ei ole tarkoitus vetää mitenkään mahdottoman tiukalle. Tämmöisellähän voi hyvinkin kuristaa auton alkuperäisenkin johtosarjan pilalla, jos hän vetää ihan niin kaksinkäsin tämmöisen kapean nippusiteen ja auto sitten tärisee menemään, niin äkkiä on piuhat poikki. Sitten yksi sellainen seikka, mitä monikaan ei näissä asennusvideoissa on näyttänyt ottamaan huomioon, että tämmöinen lisälaitehan pystyy hyvinkin helposti särkymään ajan kanssa, niin kuin tietysti kaikki muukin. Ja jos tämmöinen systeemi särkyy, tuolla on foorumeilla tarinoita, että tämmöinen, en nyt tiedä onko tämän merkkinen vai muun merkkinen, mutta vastaava sarja on särkynyt sillä tavalla, että se on jäänyt vetämään tämä sulkumoottori, jolloin konepelti ei ole saatu auki. Ja
Auton alkuperäinen lukkokinhan on näitäkin on särkynyt sillä tavalla, että tämä alkuperäinen avausmoottori ei ole toiminut. Ja Teslan ehdotettu ratkaisu ongelmaan asiakkaalle on ollut parhaimmillaan tai pahimmillaan jopa se, että leikataan rälläkällä konepelti auki. Ja koska en halua itse ruveta konepeltiä aukomaan rälläkällä sen enempää tällaisen jälkiasenteisen sarjan kuin alkuperäisenkään lukon rikkoutumisen takia, niin pidän huolen siitä, että vedän tämän johtosarjan täältä lenkiltä sen verran alhaalta, että jos tämä menisi rikki, niin kun autosta otetaan tuolta alhaalta pohjamuovi pois, niin päästään sitten sivuleikkureilla vetämään tästä tämä kaapeli poikki, että saadaan virrat pois tuosta sulkijamoottorista ja tarvittaessa se saadaan sitten avattua. Eli tämmönen vähän niin kuin hätävara tuohon, minkä itse ainakin ottaisin huomioon tämmöistä asentaessa. Nyt sitten kun on saatu tuo kaapelointi asennettua, niin voisi melkein kokeilla tätä vehettä ja sitä varten asennan taas tämän avauspainikkeen tänne paikalleen. Nythän tämä systeemi toimii tosiaan sillä tavalla, että kun tuosta järjestelmä tunnistaa, että konepelti tulee kiinni, se vetää tuon moottorilla kiinni loppuun asti. Näyttäisi menevän kiinni, näyttäisi lähtevän auki. Tuonne väliin tosiaan ei kannata sormiansa laittaa, varmasti lähtee kynsi tai pari irti, jos sinne tunkee, että on sen verran voimaa tuossa systeemissä. Tässä on tosiaan aika hyvin tää, että vähän niin kuin käväisee se pelti, mutta sitten onkin, että ei kun niin sanotusti, niin se ei vedä sitä väkisin. Näyttäisi toimivan ihan näppärästi. Tein tänne vielä yhden tämmöisen pienen patenttiasennuksen, joka ei millään tavalla liity tähän Tluardin sarjaan, mutta on myöskin lukenut tuolta foorumilta, että näitä moottoreita on mennyt rikki. Ja tässä järjestelmässähän ei ole mitään semmoista varmuuskopioa, että jos tämä moottori menee rikki, niin konepelti ei auki. Ja tässäkin tilanteessa tosiaan Teslan ratkaisu on ollut, että he on ehdottanut, että vedetään rälläkällä konepelti auki. Ja lueskelin tuossa, että on siellä jotkut nohevat onnistunut sen tuolta alakauttakin onkimaan. Kyllähän tuo näyttää, että tilaahan tuossa on, jos niin pitkällä pihdillä lähtee tähän vetämään. Mutta vielä helpommalla päässä, jos siihen asentaa lisää langaa. Eli ajattelin asentaa tähän tämmöisen ylimääräisen johdon tai narun. Tämä on itse asiassa siimaleikkuri siima, mikä sattui löytymään. Mistä ajattelin, että saan tämmöisen näppärästi teräväksi taivutetun solmun tehtyä. Jotta se ei sitten häiritse lukon toimintaa. Noin ikkästi, eiköhän se tuossa jo pysyy. Leikataan ylimääräinen pätkä pois. Ja sitten pujotetaan tämä tuolta moottorin välistä, että jos siitä joutuu vetämään, niin se voima niin sanotusti kohdistuu kohti suoraan tuohon moottoriin. Eli nyt kun se tuosta välistä pujotetaan, niin tuolta vedetään, niin se sitten tulee myöskin ulos. Ja sitten pujotetaan tämä ylimääräinen naru sitten tuonne pohjamuovin päälle, että jos sattuu tilanne tulemaan, että tämä moottori särkyy, niin pohjamuovin avaamalla näkyy sitten näppärästi myöskin tuo avausnaru. Tässä vaiheessa taas kiinnostaa testata, että toimii vielä. Menee kiinni. Menee auki. Eli tuo naru ei näytä häiritsevän myöskään tuota avausmoottorin toimintaa. Se ihan näppärästi siinä mahtuu toimintaan. Eli nyt meillä on sekä tuolle uudelle sulkijamoottorille että alkuperäiselle avausmoottorille varmistukset, että ne saadaan sitten varmasti virrat pois tuosta sulkijasta ja moottori ohitettua sitten tuosta avaajasta.
Tässä vaiheessa taas otetaan tää avauspainikkeen piuha irti. Yes. Ja nyt sitten tosiaan tarkastetaan nämä konepellin sauma tässä korkeussuunnassa, eli ehkä saisi pikkusen alempana olla. Pikkusen ehkä tuntuisi, että on liian korkealla. Eli otetaan se auki. Löytetään pikkusen tätä moottoria. Ja säädetään sitä pikkusen lisää alaspäin. Onikkäästi pikkusen alaspäin ja ruuvit takas kiinni. Huomaa, niin kannattaa käyttää ehkä jotain muuta työkaluja kuin näitä alkuperäisiä mukana tulevia, jos vaan on. Koska näähän ylipääntyy kyllä suhteellisen helposti, jos vähänkään tiukemmassa sattuu ruuvit olemaan. Sitten taas kokeillaan, näyttääkö se yhtään paremmalta. Nyt se on alempana kuin puskuri, eli se on tietysti olennaista tuon kiven iskemiäkin takia, että se ei liian ylhäällä ole. Eli nyt on se moottori ja muut saatu sinne asennettua. Otetaan frunkki takas paikalleen. Laitetaan frunkin ruuvit kiinni. Varsinkin jos välittää näiden ruuvien ulkonäöstä, niin tämä mukana tuleva työkalu ei ole ehkä ihan paras, että kyllä kulmat pyöristyy ja eikä enää välttämättä niin nätin näköinen oo sitten nämä ruuvit. Kyllä me nyt totean, että tämä työkalu on sen verran huonoksi nylpääntynyt, että pitää käydä kunnollinen räikkä siihen hakemassa. Sitten muistetaan laittaa tuo pissapajan säiliön varren muovinasta paikalleen. Tää vähän asetella, että sattuu nuo reijät pohikkain. Ja ensin tosiaan tuosta rungosta tuo nasta paikalle ja sitten sen jälkeen vasta tuo keskinästä kiinni. Sitten lopuksi nostetaan tää moottoritilan takareunan muovi ja muistetaan tuo alunperinkin ollut palomiehille tarkoitettu ohjelirpake jättää tuohon väliin, että se jatkossakin näkyy tuolta muovin alta, että mistä löytyy sitten päävirtakaapelit tai virtakaapelit, mistä saadaan katkaistua sitten autosta sähköt. Ja näin kun saa paikalleen, niin sen jälkeen vaan sitten vähän varovasti taputella ja painella nuo nastat pohjaan. Ja sitten vielä tää tavaratilan sisäpuolinen avauspainike tänne paikalleen. Siihen kannattaa muistaa piuha laittaa takaisin. Ja alareuna ensin tuonne alas ja sen jälkeen yläreuna painetaan tuonne koloihin. Laitetaan nuo minun runkissa olleet tavarat sinne takaisin. Ja tuo verhoilutyökalu meitä pujottaa vaikka tänne runkin laukkuun, mistä se sitten tarvittaessa löytyy, jos sitä myöhemminkin tarvitsee. Sitten kun kansi kiinni. Edelleen näyttäisi toimiva kumpaankin suuntaan, eli ei tarvitse tosiaan enää kun laskea se tuohon lukkoa vasten, niin se moottori vetää sen kiinni. Sanoisin, että helpottaa aika paljon tätä käytettävyyttä tässä etukontissa ja on kyllä tosiaan semmoinen varuste, että kyllähän tuossa pitänyt Tesla asentaa tähän jo tehtaalta.
Ei tuommoinen moottori montaa kymppiä olisi maksanut ja lisää kyllä huomattavasti tämän etutavaratilan käytettävyyttä. Suosittelen kyllä kaikille, jotka tuolla etukontissa jotain tavaraa haluaa säilyttää ja sieltä sitä kiinni ja auki laittaa tuota luukkua. Ja jos tosiaan tämmöistä tai jotain muuta varustetta Tlyardilta tilaamassa, niin koodilla Teemu T ainakin tämän kuun ajan saa 25% alennusta kaikista tuotteista. Käyttämällä koodia tuet tietysti myös kanavan toimintaa, eli suosittelen lämpimästi. Ja jos tosiaan jotakuta epäilyttää, että ei välttämättä itse pysty tuota asentamaan, tässä nyt ehkä varttitunti olisi mennyt, jos ei olisi tarvinnut kameroiden kanssa välillä pelleillä, niin voi varmasti myös ostaa tuon varusteen ja viedä se johonkin korjaamoon, näyttää heille esimerkiksi tämän videon, antaa linkkinä, että tässä on asennusohjeet. Ei tarvitse puuttua mihinkään korkeajännitejärjestelmiin, onnistuu ihan miltä tahansa korjaamoon. Ei kun vaan reippaasti kysymään, mitä velottaavat tuollaisen varusteen asennuksen. Mutta kiitos kun katsoit videon ja nähdään taas jollain toisella videolla. Tuolla on pyörinyt netissä mielenkiintoisia videoita, että miten Cybertruckin etuluukun väliin saa sormet poikki. Ja ne on vähän naurattanut, kun nakkimakkara, vaikka vähän tietysti sormen näköinen, niin ei kovinkaan hyvin vastaa tuommoista ihmisen sormea. Että tuli ihan mieleen tehdä tämmönen vähän oma testi, eli laitetaan tänne sormen sisään ensinnä se luu, mikä siellä ihmisen sormessakin on sisällä, niin tällä kertaa tämmönen puinen varrastikku. Sitten otetaan tuo luukku vielä auki. Ja katsotaan mitenkä sille käy tälle sormelle tämän moottorin kanssa. Tässä ei tosiaan varmasti minkäänlaista tunnistusta ole siihen, että jos siinä on jotain välissä, niin se vaan vetää itsensä kiinni. Katsotaan miten käy. Hän tee jotain makkaraa. Ei mennyt luu poikki, mutta kyllä tuo varmaan vähän sattuu sormeen tässä vaiheessa, mutta tosiaan ei se sitä luuta vetänyt poikki. En tiedä, onko siinä sitten joku voimantunnistus, että se ei mene. Pistetään tuohon vielä lähemmäs lukkoon. Ei se sitä näköjään sitä luuta katkaise. Hyviä uutisia, jos tämmöisen väliin onnistuu sormet jättämään, niin saattaa säilyä sormi vaikka osittain ihan ehjänä. Nyt meni kiinni asti, nyt toi se vähän viimeistään itkun paikka. Mutta joo, annetaan tää sormi nyt koiralle, kun se tuossa niin nätisti sitä odotti.